Ja tää on kyllä nyt tos tämmönen, tää on yksi saatanan työmaa tämä huusholli minulle rassukalle. Ei se tuo muija se, kyllä se niinku lankoja ostaa ja kilpputoreilla voipi juosta, mutta että maksasko hän hierojalle, että se näitä hänen möykkyjään muiluttaisi, niin ei kun meillä on kolli, kyllä kolli hieroo. Ei sunkaan minulla mitään muuta tekemistä ois, kun tätä höttökassaa tässä pyöritellä ees taas. Linnutkin jäpi kahtelematta, kun pitää tämmöistä paskaduunia tehdä kaiket päivät. Ah. Tämäkin en minä ymmärrä. Tällä on lihaksia etes ollenkaan. Tämä on tämmöistä pullataikinaa koko täti, että miten se kestää etes kasassa. En niinku ymmärrä ollenkaan, että tää on ihan, me luulen, että tää vaan valluu joka paikkaan eikä kävele ollenkaan. Oi hyvänen aika. Et sinä sun